Mä oon Miksu täällä taas pelaamassa iskän kanssa marjapussia. Marjapussi, joo. Se on avomarjapussia tai marjapussia kahden pelinä. Tää on semmonen peli, minkä mun kummisetäni, edesmennyt kummisetäni opetti mulle. Se alkoi opettaa mulle marjapussia silloin, kun mä olin 15, kun mä olin 15-vuotiaana se alkoi. Mä olin 15, niin se alkoi opettaa. Elikkä tästä tulee ensin, sekoitetaan ihan varmuuden vuoksi vähän pakkaa vielä. Marjapussi on kiva semmonen hiukan järkeilyä vaativa peli. Marjapussia. Koska on mun mielestä liian matikkanero tähän peliin. Ei tää tarvii olla. Ei se matikka homma Siis tossako on meidän kortti? Tähän tulee nyt, muistatko kuinka korttia tähän jaettiin? 7. 7 on nämä piilokortit, mitkä täällä on. Ällä. Jotka kurkistelee joissain kohtiin, kun ne Joo. Sitten pistetään tää. Oho. Mahdankohan mä sekoittaa ihan laitalaisesta? No niin, nyt tuli oikein näköinen kortti sullekin. Joo, tommosia pieniä. No, sen täytyy. Jotain. Ei. Joo, hyvä. Tommosia. No niin. No niin, me tiedetään ainakin missä on Sitten on S. nämä piilokortit vielä. Okei. Omat käsikortit. Käsikortit. Minäpä katson. No katsoppa. Ja sä aloitat. Ootko huomannut, että tässä ei ole mitään? Niinku kauheasti kuningatarta. Kyllä mä oon. Ei oo sulla valtintekoaineksia siinä. Kumpi? Mitä? Sä voit ihan itse päättää millä sä aloitat. No mä aloitan tuolla. No se on hyvä, koska sit mä saan ainakin kiinni. Yliotto ja laintunto. Muistaakseni se on semmonen sääntö tässä pelissä. No jos täältä tulee... Yliotto ja laintunto on tässä pelissä tärkeitä. Eli maata maalle. Niin, Ja mutta pitää kannattaa- ottaa yli, jos pystyy ottamaan yli. Ja arvaapas mitä se tarkoittaa. No. Se tarkoittaa sitä, että siitä tehdään valtti saman tien. Mä saan tehdä valtin, koska mulla oli kiinni. Mun vuoro oli kiinni. Ja täältä kääntyisi tämä. Ja jos mä teen valtin, niin sä tiedät, että se tarkoittaa sitä, että mulla on se toinen puolikas täällä. Tää hauskuus perustuu siihen, että tästä täytyy olla rehellinen. Koska se tekee tästä pelistä myöskin hauskan, kun molemmat pelaa rehellisestä. Ja kyllä sit yleensä jää kiinni, jos yrittää huijata. Okei, risti on valttia. Okei. Jatkossa, jos mä lyön sulle tarjon korttia ja sulle ei ole sitä maata, mitä mä tarjoan, niin sitten sä voit valtilla ottaa sen. Okei. Okei. Äsken pelattiin, mä katon vielä, me pelattiin just yksi kierros valttia, tämmösiä pikkuvaltteja. Lähdetään ronkkimaan tuolta sulta sitten jotain. No otetaan vaikka toi S tosta kotti sitten. Maata maalle. Maata maalle. Tuossa on pata. Sä et edes kattonut käteen mitä kortteja. Noistakin sä voit lyödä, jos sulla on siellä joku. Sä voit sieltä lyödä jonkun pienemmän, jos on. Täällä on paljon. Semmoset pikkutilpehöörit kannattaa sieltä ekana. Joo, lyödä just tuolta vaan, koska noista lopussa lasketaan niitä silmiä tai pisteitä, niin tossa saa sen 2. Se on mulla edelleen kiinni, mutta nyt mä tiedän, että mä sain sen S:n kotiin, niin mä otan myös tän 10 kotiin, koska tästä... mikä? Sulla on pata, näetkö sä? Jos ei sulla siellä kädessä ole pataa, Mä katon. jos ei sulla siellä on, niin sit sun täytyy lyödä toi. Mä kyllä riskeeraan. Tai sit jos siellä on jotain, mitä sä haluat säilyttää siellä, niin esimerkiksi vaikka jos sulla on pikkuvaltin aineksia siellä ja sä haluat varmistella, niin kyllä, kannattaa säilyttää. Ja nää pitää muuten kääntää näkyviin täällä. Okei, nyt. Hei! Juu, sekin, kyllä. Ei! Joo! Ei! Joo!
tehdä valttia. En pystykään, mutta nyt mä tiedän, Et että... oikeesti, et missään kohtaa. Niin siis mä olen tehnyt valtin, pikkuvalttia mä en pysty Niin, siitä, niin kuin sä sanot. Mutta katos, sä vähän niin kuin paljastit puheillas, että sulla on vieläkin pataa. Nyt Niin. maata maalle. Katoppa. Maata maalle. Maata maalle. Joo. Ja se mikä tässä on hauskaa on se, että nyt tää alkaa luulisi, se alkaa syövää valttia sulta jo. Noniin. Alrighty rights. Sieltä tuli katos tämmönen puolikas aika hassun hauskasti. Aika hassun hauskasti. Joo, hassun Mä hauskasti. veikkaan, että mä en saa yhtään valttia. Mä luulen, että mä olen jo tehnyt yhden valtin. Valtti on sen takia tässä oleellinen, koska siitä saa sen 2 bojoa. Pojoa. No niin, se on sun vuoros lyödä. Sähän otit sen äskeisen käännön kiinni. Okei. Mä koitan saada tuolta alta olevat. Mä otan sen mielelläni kiinni tuolla lailla. Ja tosta noin. No, Kato, sulla on se puolikas, ei auta paljon. Mutta arvaa mitä? Mulla on ilmentynyt sellainen mahdollisuus, että ruutu on pikkuvalttia. Mulla on tästä puolikas täällä rehellisyyden nimissä. Ja nyt, jos tekee pienen valtin, niin olen kuullut sanottavan, että sitten kuuluu pelata sitä pikkuvalttia. Elikkä lyödään tosta sitten tuolta vaikka näkyviin tuolta. okei, mä katson mitä mä voisin saada. Mä luulen, että se kannattaa se sieltä varmaan kaivaa, koska sit sä saat ainakin varmistettua, että ne ei jää valtin alle. Vaikka onhan mulla täällä kyllä tätä ruutua näkyy. No siitä tuli ihan huono kohta. No niin, mutta se on sulla kiinni nyt. Noista, vaikka sulla oli kauhean liuta ässiä tossa, niin ei sulla ollut kauhean muuten hyvät kortit sitten ollut. No niin. Ai mun vuoro. Oh. Eikö se ookin? Joo. Joo. Se pelaa risti, eli toihan oli valtti. No. Niin, mut eiks mulla ollut risti? Joo, mulla on molemmat. Mulla on molemmat toiseksi paljon. Niin on. Eiks mä saa jatkaa? Katos, otetaan toi tosta kotiin. Niin saadaan näkyvin toi. Kunen. Mä katson, että tuossa toi varmaan on kaikki ok täällä. Joo, kyllä. Hyvä. Varmistellaan, että... Että mikki on päällä. Joo, ja että... Hommat skula. Mitäs mä otin sen kiinni? Joo, sä tarjosit pientä kutosta ja mä otin sen jätkällä. Okei, nyt mä pelaan sit sillä tavalla, kun mä muistelisin, että alussa mä taisin mätkiä tätä. Tää kysys sulta valttia, mä luulen, että... Ja Hansson. Ja Hansson, mä luulen. Ja Ja Hansson, katos jätkällä oli kädessä vielä valttia. Aha. Se on sun vuoro sitten, mä muistuttaa. No, mä Mestari. paljastan tuolta. Niin joo, kun se oli päällä oleva valtti. No kuule, kun se on semmonen, että maata maalle, sä vetäisit isoja valtteja sieltä pois. Tästä loppupeli menee jännäksi kyllä sitten, että... Ja huono kortti. No mitä, ei voi enää kääntää. No se on sun vuoro, sä otit kiinni, eikö ottanutkin? Sä otit sen valtti S:n kanssa äsken. Sä pelaat valttia vieläkin. Ehkä en. Kun mä lyön sulle tämmösiä. No mä pelastan ton 10 tosta kotiin, koska sillä mä saan los boyos. Ja mä huomaan, että sulla on herttaa, niin mun kannattaa lyödä toi. Sulla ei siellä ole isompaa, se oli... Joo, just näin kuuluu pelata.
Tuli paljon. 7, 3 plus 4, 7. Sanottiinkohan niitä silmiksi vai? Joo. Sitten on mun vuoro, ja koska näyttää siltä, että täällä on tätä pikkuvalttia, niin tästä tulee näitä pojoja hyvin himaan, koska sulla ei ole tää ylimenoa, niin sä joudut tulemaan tosta noin. Joo, meni ihan oikein. Ja sitten mä pelaan. Valtti. Mä luulen, että se lyö sulta valttia. Se löi sulta valttia. Ai niin, peijakas sentään. Mitä peijakas sentään? Sä saat viimeisen, mä en pysty estämään sitä mitenkään. Miten? Siten, koska sä lyöt nyt sitä, et sä tietenkään... No se on ihan sama, miten päin sä pelaat nyt, kun sä tiedät, kato. Kun sä lyöt ton, niin jos mulla on täällä valttia, niin mä joudun lyömään valttia tähän. Sitten jos mä lyön ton, niin sä saat otettua sen valtin kanssa. Ja se on ihan sama, vaikka sä pelaisit toisinpäin. Kuuntele. Jos sä löysit ton, sä tiedät, että valtti S on pelattu, niin sä saat, jos mulla olisi valtti, niin sen täytyy olla täällä näin. Niin sä saisit mun valttikorttini tolla kortilla, ja sen jälkeen sä löysit ton, ja tää häviää tuolle. Joo, mutta sä saat silti enemmän pisteitä. Niin, no tän nyt näin päin kun mä pelaan, niin mä otan valtilla tän, niin mä saan tän 4 pistettä vielä. Nyt sä tarjoat. Nyt mä lyön tän ja sä otat sen, niin sä saat sen viimeisen sä sait. Nyt kun me lasketaan tästä nämä pointsit, lasketaan ässät ja kympit, jokaisesta saa yhden, onkohan ne tikkejä sitten vai? 1, 2, 3, 4. Kato, 4 ja 4, eli sullakin täytyy olla 4. Ja mulla on 4. Nyt lasketaan, että kummalla on enemmän näitä, onko se sitten silmiä vai? Tai yleensä näitä pisteitä. Kurkosta saa 4, 4. Akasta saa 3, eli 7. Jätkästä saa 2, eli nyt sitten tulee yhteensä 9. 13, 17, 20 ja mulla on tässä 20 jo puolet tarjolla olevista. 22, 26, 29, 31. Tosta sai vissiin yhden. Eli jotain, koska mä sain niin kuin nämä pisteet. Eli mä sain valtti. Valtista saa 2 pointsia. Sitten mä tein pikkuvaltin. Siitä saa 1. Sitten mä sain nämä pisteet. Siitä saa 1. Niin mä sain 4 pistettä. Ja sä saat viimeisestä 1 pisteen. Elikkä mä sain 4. Sä sait 1 pisteen. Yleensä sitten pidetään sitä kirjanpitoa. Tässä on meidän aikaisemmalta. Juola. Mä haluun näyttää. Ota. Kato. Jos tästä jatkettaisiin, niin miksi sulle tuli tästä pelistä pisteestä tuohon 2 viivaa? Niin sulle 1 ja mulle tuli 4. Niin, ja sitten täällä. Niin mä katson, onko se tää. Voidaan pistää tuohon uudelle paperille, kun käännetään paperi tuohon toisinpäin. Peli. Pistää tuohon uusi vaikka. Se katkoo, mitä lukee. No. Iskä Pro Miksu Noob. Ei, toisinpäin. Oliko se toisinpäin? Kun mä sekoisin. Ja sit toi olisi ihan niinku toi kasa. Ihan kun siihen olisi laitettu kirosana. Ja sitten Iska olisi vaan tehnyt semmoinen. Elikkä nyt olisi tämmönen kirjanpito. Mikke 4, Miksu 1. No. Sitten. Se oli ensimmäinen. Nyt pelattais 12. Se ois. Eka kierros. Moikka!